olkapää kohdalta ja Litmanen on tulossa seuraavasta katkosta. Ja nyt voitaisiin kyllä sanoa, että Salo voisi pistää pallon ulos nyt. Ei pistä, peli jatkuu. Patrik Turunen katkaisee ja nyt hetki, mitä varmasti jokainen suomalaisen jalkapallon ystävä on odottanut viikonlopun ajan. Ja lahtelaisyleisö nousee seisomaan. Kuninkaan paluuosa 2 tapahtuu nyt. 10 minuuttia toista puoliaikaa pelattu ja kuningas saapuu kehiin 4 vuoden tauon jälkeen. Jari Litmanen numerolla 10 ja hieno, upea vastaanotto. Oikeastaan ainoa mahdollinen vastaanotto lahtelaisyleisöltä. Mitä tekee Petteri Kari? Litmanen karku teillä. Punainen kortti Kinnaslammelle ja rangaistus Potkulahdelle. Kinnaslampi joutui repimään, kuten todettua, ei ehkä niitä nopeimpia puolustajia Veikkausliigassa. Jalalla siinä tulee hieno pallo Shalalta ja Kinnaslampi repii Litmasen nurin 16 sisällä. Suora punainen. Se on Petteri Karilta tällä kaudella 3. punainen. 55. minuutti oli, kun Jari Litmanen tuli kentälle. 22 minuuttia myöhemmin. Yksi mahtava läpisyöttö ja nyt tilaisuus tehdä heti maali. Ai, kun nyt olisi liveveto käynnissä. Saisi veikata, tekeekö Litti vai ei. Eikö se niin ole edelleen, että se epävirallinen tieto, että 2 epäonnistunutta rangaistuspotkua koko uran aikana. Ajaksissa joskus aikoina, en muista vastustajaa. Oli ainakin 1. Nyt Litmanen pallon taakse. 78. minuutti. 5-3 maalilla Litmanen ja varma sijoitus. Kuninkaan paluu osa 2 on ollut enemmän tai vähemmän onnistunut. 6-1. Tuttua Littiä. Pikkuhypyt ennen potkua. Siinä niin vielä. Sama tavaramerkki. Ja varma sijoitus. Ei se nyt niin hirveän kaukana loppujen lopuksi ollut, ettei Iiskola siihen olisi eettinyt. Aavistaa kyllä samaan kulmaan. Siitä vielä lähikuvasta katsoo ensiksi Iiskolaa ja takanurkkaa. Kuusi 1. On se vaan kova mies. Nyt Rafael tarjoilee upean syötön, aivan kuten Litmanen tarjoili aikaisemmin Rafaelille. Haltuunotto ja mahtava kosketus palloon.
Kaksi maalia ottanutta syöttöä sellaisen puolen tunnin aikana. Jokainen voi tietysti niissä omissa papereissaan, päänupissaan höpötellä vaikka kuinka paljon vastustajan tasosta tänään. Se ei ehkä ole ollut kovin suuri. Jokainen voi samalla kysyä itseltä, että koska viimeksi Jari Litmanen on edes pelannut. Se oli kesällä joskus kuntouttanut itseään ja nyt tehnyt aikamoisen paluun